Hanna Mettyläläs, terve. Omalta uraltani ehkä mieleenpainavat fanit ja fanikulttuuri löytyy Rapakon takaa Utahin yliopistossa, missä vuosikymmenten hieno traditio jatkuu ja jatkuu tänä päivänäkin. Ja olisi todella hieno fiilis pelata joka kotiottelu 15 000–16 000 punapaitaisen pelissä mukana eläytyvän fanin edessä. Ja joukkueen orkesterin soittaessa marssia ja yleinen pauvatessa, niin se oli sellainen fiilis, mitä ei ollut ikinä ennen päässyt kokemaan. Ja onneksi pitkällä uralla tullut lähes samankaltaisia upeita otteluita läpikäytöä, mutta kyllä Utahin yliopiston fanit edelleen on omassa sydämessäni ne parhaimmat. Ja sitä 4 vuotta en unohda ikinä.